Järviä siellä on. No niin, tervetuloa Antin matkan taas pyöräilemään. Ensimmäinen päivä elokuuta ja lämmin päivä pitkästä aikaa. 21 näyttää toi lämpömittari tässä Zero Pointilla. Kello naputtelee tietenkin jo 5:30 iltaan menee hätä. Pitkällään se on silleen päivä, mutta lähdetään Pajaleen. Tässä oli mieleen, että ajasta sitä tämä yleisimmän reitin varmaan, mistä jengi kulkee tunturiin, niin tämä huipulle menevä reitti tai jääkausipolkukin menee tästä samasta. Eli tää mikä lähtee Zero Pointilta huippua kohti. Oho, sieltähän tulee joku vauhi. Tää on hiljikuski. Joo, siinä on toi opastetaulu, jääkausipolku, Levitunturin huippu 3,5 kilsaa ja 0,5 kilsaa on tuohon hotellille summiti. Se on 330 metriä suunnilleen verttiä, kun tästä lähtee. Lähdetäänpä paukuttelemaan. Nollataanpa tuo rippi tosta. Noin. Tätä kun lähtee, niin hyvä olla sähköomastopyörä ja tää on aika vaikea reitti. Niin sähköomastopyörä ja sitten talutusavustin pitää kyllä katsoa. Että siinä näyttää jo pari olevan pyytynyt tuohon jyrkkään kohtaan. Eli syy, miksi tämä nyt on niin vaikea, niin on tietenkin tämän kesän uutus, eli toi lumikasa tuossa. Pitäähän se jääkausipolulla etenkin lumikasa olla. Kaikkea ne keksivät, he. Vitsi. Toivottavasti tähän joku ensi kesällä niin joku parempi ratkaisu löytyy. Ehkä tuo vanha reitti tai vielä parempi, jos tähän saataisiin semmonen joku sininen tai punainen reitti, mitä voisi mennä. Täältä sivusta voi päässä hyvällä tuurilla. Tää on tämä kyllä jyrkkä. Melkein kaatu. Huhhuh. No niin. Jatketaan matka. Joo, se on tosiaan niin jyrkkätä sitä. Harvemmin pääsee ilman tätä luuttelee. Tuo vanha reittihän oli kyllä mikä oli, siitä pystyi ajamatta. Tänä kesänä ei oo pystynyt. Tuossahan päällä menee tuo Express-kondoli, niin siihenhän tietenkin voi heivauttaa pyörän kyyteen. Jos haluaa tämän jyrkän tuolla mennä ohi, niin siinä ei ole pyörätelineä, mutta sinne kyllä mahtuu pyörä. Koppiin tunkee. Varsinkin lapsiperhe, jos on haluaa käydä huipulle, niin tuolla menee tuohon Panorama-hotellille ja siitä edestä se on paljon loivempi. Tässä on sitten Ukonkuoppa. En mä tiedä onko sen oikea nimi Ukonkuoppa, mutta sanoo, että siinä sitä penskanaa tuli paljon laskettua ja hypittyä. Oli ykköshissi tuossa sivussa, missä on tuo Express-kondoli, niin siellä meni ykköshissi. Mä turbohissiksi sanoo, että meni nopeasti. Vanha Doppelmayrin ankkuri. Mutta se oli kyllä siihen aikaan ei kyllä hyvällä katsottu tuota kaiken maailman temppuilua ja hyppimistä. Pakkas tulla sanomista. Kesäkelkkarata menee tuossa vieressä. Kuuluu tuo kolina, kun joku just laskee. On täällä lämmin. Ja tässä nyt ollaan tämä Panorama-hotelli kautta tämä Expressin yläasema. Ja sitten lähdetäänpä ylöspäin. Seuraava tuossa tuo hissi yläasema, niin se on tuo
Levi Nord tuolihissi. Taitaa onkohan tuo vanhin tuolihissi mitä täällä on. Taitaa olla, kun tuohan ei ole edes D-Linea. Tuo on joku D-Lineakin vanhempi. Doppelmeierihissi. Ihan karvalakkiin malli. Niinkö saatana alasten pulpetilla ja penkille istuu. Kovaa jakkaraa. On siinä sitten turvakoira. Ja on siinä se, että se kuitenkin hiastuu tuossa ylhäällä ja alhaalla, että ei ole semmoinen, että rysähtää vauhdilla. On se sen verran modernia tekniikkaa. Kuitenkin semmonen koura, mikä näissä nykyisissä, että vajeri pyörii 1000 ja 100 ja kuljetusväline irrotetaan aina ylä- ja ala-asemalla sitä vajerilta. On se sitten kondolin koppi tai tuoli. Eli tässä Nordhissin yläasema. Mikähän tässä on? Koskahan tämä on valmistunut? En kyllä muista tuosta. Se vois kyllä nähdäkin. Näkeekö silmä sinne asti? 2007. Joo, on se siinä 20 vuotta. Siinä oli horisonttiravinteli tässä tunturin päällä. Tuohan on tuo tontti vissiin tuossa, missä on noita lumivaraston eristeitä. Eikö tule myynnissä kunnalle? Pyyntihinta taisi olla joku huutokaupassa, niin taskurahoja, muutama miljoona se taisi olla. Tässä tulee sitten toi Levin Glacier Expressin tuolihissi. Eturinteen hissi. Ja tässä menee tämä lumivarasto niin alas asti tuo pitkä ja iso lumivarasto. Tämähän on aukassaan sitten yleensä siinä lokakuun alussa, niin tähän tulee niitä kisalaskijoita reenaille ympäri maailmaa tässä pujottelee. Se on D-Line, mutta se on vähän joku karvalakkiimallin varustuksella. Tässä tullaan sitten tämä neloshissi, eli rakka. Paljonhan tässä on nostokorkeus. 66 ja 461 on tuo vetopito. Aika maltilliset nousut. Tuosta oikealta lähtee sitten se 50 metriä tuonne päin niin toi Tuikun tunturipolku. Se uusi ulkoilureitti, mikä menee sitten reunaa luikertelee tuonne Tuikulle. Se on kyllä ihan mukava reitti, kunnan reitti. Tää on se reitti, mitä mä varmaan eniten ajelin tunturiin. Yleensä ajan tässä tätä tuototietä menee ja alaspäin tulee sitten hyvin monesti niin Tuikun tunturipolku. Jos oikein hurja päin olen, niin tuossa vasemmalla kun menee tuo Northern Flow reitti niin downhilli, niin saatan välistä siitäkin hurrauttaa. Mutta ne on vähän turhan rämääpään reittejä minun makkoon. Pitkästä aikaa semmonen hyvä ilma nyt. Kääntyy elokuulle, niin loppuu vesissä. On se kyllä tuo ollut tuo kesä-heinäkuun aika satteenlaisia. Kuuroja tullut koko ajan, ettei oikein pyöräilemään päässyt. Joskaan se kesä alkaisi tänä vuonna nyt vähän myöhemmin. Tai se tietenkin voi olla, kun viime kesä oli niin pirun lämmin, niin olen sitäkin miettinyt, että ettei se vaan olisi sillä lailla, että siinä on jonkun sortin nollasumma peli, että joku liukuu vaan ikkunaan summan lasketta 10 vuodelta vaikka. Sitten jos siellä on yksi oikein hyvä kesä, niin sehän sitten väkisinkin vie sen kesän pois niitä muuta lähikesiltä siitä. On kyllä, tästä näkyy kyllä komiasti tuonne pohjoiseen. Kattelee noita maisemia. Siellä näkyy hirveästi tuntureita. Järviä siellä on. Levijärvi, Sirkkajärvi, Akaajärvi, Akarimpi ja
Munajärvi ja Raudusjärvikin näkyy. Jänkkäjärvikin näkyy hyvin. 14 eli tunneli ja 4 eli rakkahissi. Yläasemat on tässä. Kääntöpyörät näkyy tuossa. Niin Vitoselle lähdetään tästä nää. Vitosissille ja tuonne lähtee se jääkausipolkukin sitten se Vitosissiä kohti. Tuohan on tuo Nelosissi ja Vitosissi tietenkin, niin taitaa olla tämän tunturin hissiä vanhuksia tällä hetkellä. Mehän rakennettiin silloin yhtä aikaa, niin jos mä nyt oikein olen lukenut jostakin, saatiin muistaa, niin 86 vuonna tehtiin tuohon. Tuo Nelonenhan on vähän tommonen välihissi, se siirtää porukkaa sitten niinkö Vitoselle. Se 66 metrin korkeusero nyt ei ole hävit. Siinä ei pysty kyllä laskemaan. Eli 40 vuottahan on sitten porskutellut siinä. 2006. Katokko nää ykkös-, kakkos- ja kolmosissa, mitkä on ollut etumäessä, niin on purettu aikapäiviä sitten pois ja korvattu noilla uudemmilla tuulihissillä ja express-gondolilla. Kyllä, tällä on vaan kulkija on näin hyvä viikonloppukeli. Tähän kulkee tää huipulle menevä reitti kautta huoltopolkuja, mitä kaikkea tässä nyt menneekään. Niin vähän niin kuin nyt tässä kohtaa täällä Tunturiharjalla. Ihan kivat maisemat. Näkee oikealle ja vasemmalle. Muutaman kilometrin päähän. Tässä nyt tullaan tähän Vitosissin yläasemalle, eli Jäkälän laki tämä hissin nimi. Tämä on just se, mikä on 40 vuotta porskutellut, niin kuin se Nelonenkin. Tuolla ravinteli Tuikku on sitten tuossa. Ja tuosta lähtee sitten se Tuikun tunturipolku sinne Nelosissin ala-asemalle. Se on kyllä hieno reitti. Mutta tosiaan itse tykkään ajaa sen yleensä pyörällä alaspäin. On ne maisemat on niin päin siinä komiamaan. Voi, että aurinko hellii kyllä tänä päivänä. Tämmösiä kelejä kun olisi ollut, kyllä olisi saanut olla kesä-heinäkuussakin jonkun tovin näitä. No niin, tultiin tähän Tunturitielle. Tähän vettiin viime kesänä uusi asfaltti. Passaa ajella, iso parkkipaikka. On tuolla kyllä näkyy porukka käydä julumetystä. Näin, on tällä autoja kyllä paljon. On porukkaa liikkeellä. Tuossa on tuo Levisiksi hissi yläasema. Tuohan on niinkö uusin hissi, mitä täällä on. Paitsi tänä kesänä nyt tulee uusi. 4 ropo. Onko siinä 1 vasaava? Tää on. Joo, lähtepä paukuttelemaan tuonne huipulle. Täällähän mennään ruuhkaan. No siinähän on tietenkin tuo ketomerkki. Eihän nyt ei tietenkin sano, että ei saisi pyörälläkään mennä, mutta totta tuo on vissiin laitettu vahingossa väärä merkki. Ehkä siinä pitäisi olla tuo moottoriajoneuvolla jo kielletty. Ei sitä kannata kyllä välittää. Kyllä aina tänne on saanut mennä. Täällä pitää vähän osata kateilla näitä ketomerkkejä. Mihin niitä on aika paljon semmosia, että on vähän tannut mennä väärin, niin sitten pitää vähän pelisilmää käyttää minne menneet. Tuohin kyllä pitäisi tietenkin huomiota kiinnittää. No niin, siinä oli pikku jyrkkä, mutta tuo nousee kyllä keviästi sähköllä. Tehot täysillä, ei edes keuli. Ei oo niin jyrkkä. No niin, tässä on sitten tämä Utsuvaran hissi, eli 7 hissi yläasema. Se tulee tänne aika lailla toppiin. Aletaan olla huippujen huipulla.
Ja tuolla on sitten Gondolihissi ja palovartija on tuolla. Gondoli 2000 ja se ravintola palovartija on siellä. Ja mennään me tuohon ihan huipulle. Tässä eessä on tämä West-hissi. Tää on mukava hissi näitä. Tosi mukava matkustella. Roppeliin 6-paikkainen tuolihissi. Hyvillä varustuksella. Jees, no niin. Siinä lipputanko. Tätä ei talvella olekaan tässä kesätankolla. No niin, pitäisköhän me katsellaan vähän maisemia, kun päästiin tänne huipulle. Mennäänpä tähän näin. Jos tuolla on niinku Pallastunturi, 45 kilsaa ehkä. Kätkätunturi 4 kilsaa tuossa. Aakennustunturi 20 ja sen takana näkyy Ylläs. 35 kilsaa tuo missä on radiomasto, niin tuo huippu on tuolla Yllästä. Ja mitähän tuossa on tää järvi? No tuossa alhaalla en tiedä näkyykö, niin Immenlompolo on siinä. Kätkäjärvi. Ja onko tuo sitten vissiin Nuottijärvi? Tuolla näkyy lentokenttä, siinä on 10 kilsaa. Kittilän Narikkakin näkyy tuolla lentokentästä vielä eteenpäin tuommoinen Kirkkojärvi, tuommoinen Tekojärvi on siinä, niin siitä sen tunnistaa. Sitten jos katsotaan vähän itää kohti, niin Kumputunturi on semmonen selvänlainen maamerkki. 30 kilsaa. Siellä on kiva käydä kelekalla talvella. Ennen oli vielä kivempi, kun siellä oli huipulla se paviljonkin, missä oli hyvä paistaa makkarat, mutta Mettähallitus on sen kivin masa purkanut pois sieltä. Sitten tuolla Kuolaavaara niin näkyy noita tuulimyllyjä. Olisiko joku 45 kilsaa Kumputunturista niin oikealle puolelle. Se on Kittilä ja Sodankylä puoliin välissä. Kittilä kultakaivos eli Agnico-Eagelin operoima kaivos on tuolla Kiistalassa. Tuommoinen valkoinen tötterö näkyy tuolta Malmitorni, hissitorni millä nostaa, niin se on 25 kilsaa varmaan on tuonne kultakaivokseen Palttiaralla. Ihan kivat maisemat kyllä tätä katsellaan, ihmetellä, kuinka kauas tätä silmää kantaa. Kyllä se kauas kantaa hyvällä kelillä. Katsotaanpa mitä se tuo rippiimittari soittaa. Näyttää. 3,7 kilsaa tuli. Vissiin pikku mukaan tuli tuossa, kun oli poikettiin vähän sen tuossa kutosellakin. Tuli enemmän kuin se 3,5 kilsaa. Ja 22 minuuttia ajoaika. Hissun kissu. Tuommoinen tovi sinä mennä. Joo, ei kat siinä. Tää on se perusretti tosiaan, jos haluaa tunturihuipulle kylältä ehkä nopeiten, niin tätä kautta. Ei ehkä kivoin, mutta semmonen käytännöllisesti hyvä saavutettavuus. Joo, ei kai tässä tämän kummempia. Ei muuta kuin kovia ajoja ja varokaa, ettei kumit mene puhki. Se on moro.